Vittu siellä 4 puolet varmaan. Niin ja se No ei voi mitään, mitä sun ajalta ei liittynyt tällä. Mitä kojan? Ai tää kalvo. Halo? Halo? No päivää, täällä on Tiina Toppo. Voisinko tulla teille syystöihin? Syystöihin? Odotaspa ihan pieni, että mä pahoin tämän puhelimen meidän esimiehen. Ihan pieni hetki. Joku kyseli töitä. Virpilintula? Päivää! Kyselisin syystöitä teiltä. Onko sellaista? Anteeksi, aloitetaanko ihan alusta? Mä oon Virpilintula, kuka sä oot? Tiina Tolppa. Okei. Mitä tarkoittaa syystöitä? No siis niinku tulen töihin teille siivoojana, siivoan vaikka paikkoja ja ihan niinku vapaaehtoistyötä. Minkä järjestön kautta tai koulun kautta tai mitä kautta tää on? Ei kun ihan yksityistä, niinku ihan on paljon vapaa-aikaa ja haluaisin käyttää ne jotenkin, kun on vähän työn puutetta. Eli sä haluaisit tulla ihan ilmaiseksi meille töihin? Kyllä. Hei sopiiko, että tuun maanantaina aamulla käymään ennen 11? Juu, sopii totta kai. Miksi? Niin, mä ihan selvitän tätä asiaa, koska ei tämmöisiä tarjouksia tule ikinä. Juu. Joku ihan haluaa tulla vaan muuten töihin. Juu, kato, mä oon tällainen luonteeltani. Hei mä selvitän asiaa ja mä palaan. Juu, kiitos, juu. Maanantaina kun tulet käymään. Juu, okei. Kiva, Juu. Moi. Haista vittu.